kyllä vitun jäätävä nainen. Tylsä tämmönen kilpailuohjelma. Ei puhu. Kattokaa sitä. Helvettiä. Et osaa duunias. €200. Tää on nyt sun viimeinen mahdollisuus. Heräs! Ei sanonut muuta. Benzu. Tuo kyllästyy elämäänsä. Että pitäis löytää yksi eroavaisuus. Ja toi väittää, että se ei ole löytänyt ite yhtään. No niin, vittu laitankin. On kyllä jäinen nainen. Siellä on ihmisiä. Vittu puhuu! Jotain! Mainosta! Juanna! Ei jumalauta! Olet kyllä paskaduunissas. Mitä vittua sä teet? Herää. Älä vittu puhella vaan puhu. Vittu teidän pitäis saada potkut. Nyt tapahtuu jotain jännää. Ei. Mitä? Tää on todellakin sun viimeinen mahdollisuus. Ja mä haluan tänne voittajan. Tää on yksi ratkaisu, yksi ainut eroavaisuus. Sun täytyy mulle etsiä. Okei, eiköhän me olla tältä päivältä tarpeeksi sietäväisyyttä nähty. En mä vittu voi tehdä tästä videon pitusta, en mä saa ladata tätä YouTubeen. Noniin, tää video loppuu tähän. Hieno bassi.